Niin. Nyt pitäis taas toimia. Ostin tossa käytettynä modemin ja ilmeisesti tämä modemi oli pommi. Täys pommi. Jotenka... Tämmösiä... Tämmöstä tänään täällä. Toimiiko? Näkyykö? Kuuluuko? Näkyykö ja kuuluuko? Toimii hienoa. Tää on vähän tämmöstä, kun tota... Näin.
Noin. Mietinkin, että tänä, että tuo modemi on toiminut vähän liiankin hyvin, että oli kyllä vähän niinku muutenkin epävarmat fiilikset tuossa modemista, kun se tuli, että miten voi olla, että pyydän vuoden vanhaa modemia. Vuoden vanhaa modemia. Se kuulostaa vähän liiankin hyvältä. Kyseessä oli tietenkin pommi. Kyseessä oli tietenkin pommi. Tämä hyvän. Pitää tota Damn, damn. Ja nyt tulee tuo punainen. Punainen ilmoitus tohon. Mulla ainakin. Kyllä. Fiilikset on kyllä aika kuvan kalta, tai aika hymiön kaltaista, että tärisee ja Leri! No karkoilu pelaa, joo. Karaistaa kyllä. Jon aikana pelannut Bionic Commandonkin läpi. Joka sekin on kyllä ihan hyvä peli. Kyllä. Heipä uskois, kyllä. Kyllä olen pelannut Bionic Commandon läpi. Se vasta olikin peli, saatana.
Mä voin todistaa sen. Mulla on siitä todisteet, että kuinka... Kun mä oon pelannut sen läpi. Tais olla toka NES-peli, mitä mä pelasin läpi. Turtles 1:stä mä en oo pelannut läpi. Se on vielä niinkö... Se on vielä oikeasti ihan päihittämättömien listalla. Ja jos ei uskota, niin kyllä minä voin sen näyttää tästä, tässä vaikka tuolta, odottakaapas hetki. Mä kaivan tuolta minun drivei esille, siellä on itse asiassa mulla on lista, missä minä on... Missä minulla on pelit ja pelatut pelit ja kaikki. Games Beaten. Ei ollu rentalslistalla sen, mutta se on tuota tuolla... Beaten listalla. Noniin. Mennäpä ton nettiselaimen puolelle. Noniin. Missä se oli? Eikö... Joo. Täällä on Rivals United by Fate, Blaster Master Zero, Lollipop Chainsaw, Adventures in the Magic Kingdom. Tailspin. Heavenly Sword. No siinähän tuo onkin. Bionic Commando. Siellähän tuo on. Että siinä on todisteet. Olen pelannut tämän läpi. Parin päivän päästä tulisi taas niinku vuosia tälle. Joo, parin päivän päästä tulisi 4 vuotta täyteen. Bionic Commandon läpäisystä.
Mutta mä oon tänne laittanut niinku aika paljon. Aika paljon semmoista. Niinku mitä mä oon nyt pelannut tässä. Että täällä on tullut pelattua vaan jotain vaikeita. Vaikeita. No englanti on ollut kans vähän vaihteeksi semmonen. Joo, täällä on niinkö. Jep. Olen minä pelannut kaikenlaista. Ja nuo on siis kaikki striimiprojekteja, mitä tuossa on listalla. Aha. Yes. Mitä pettä perkele?
Aha. Minä yritin. Niinku mä löysin jonkun cheese paikan tohon noin, mutta ei. Ei. Hei, sentään niinku löydettiin joku strätsi tohon. Siis onhan tää nyt vaikeampi kuin toi Bionic Commando, tää peli siis. Oi voi, onpas mukavaa laittaa tuota... Sitten tämä... Gargoyles Quest tuonne läpipelatuiden listalle. Yksi striimaaja, tai no... Kaverini sanoikin minulle, että sinä oot aikanaan tuon Bionic Commandonkin läpi pelannut, niin etkä se tästäkin selviä. Thank you.
No niin. Tun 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 tun. Mikä? Mikä minut muka tappaa? No hitboxit ei kyllä mun puolella yhtään tällä kertaa. Siellä se lepää! Minä aivan laittoman kauan tän kanssa.
Aivan liian kauankaan. Aivan liian kauan. When Firebrand defeated King Breeger, Firebrand released all of his power. The Ghoul Realm was enveloped in flames, and the Black Light was swept away together with the King of Destruction's army. Thus, the Ghoul Realm returned to its peaceful state, and Firebrand fulfilled the legend of the Red Blaze, and his legend was handed down from generation to generation. Noni! Lanner! Rio! Death Balloon! Object designer Takepong Katu M. Sand Frog! Wildcat Mura. Twin Guardian. Scroll Designer Yuki Rinda. Doppelganger. Keitogo Joey. Gouza. Programmer Kuti Uayama. King Breeger. Sound Compose Sato. Firebrand. Capcom Presents. Thank you for your playing. Tuntuu erittäin hyvältä tän jälkeen. Enääkään nähdä toi ruutu tossa noin. Nonni. Mega Man 2. Kakkonenhan tuli jo ennen. Kakkonen on tullut jo ennen tuota. Eikö se tullut jo 80-luvulla? Tää on tullut 92. Tää on tullut loppu vai? Tää on tullut Nes niinkö... Niin tuon... ajan niinkö ihan siellä... Siinä niinkö puolessa välissä tai loppuvaiheessa. Mut joo, meidän pitäis varmaan miettiä tuolle pelille jonkun sortin arvio. Tää oli siis tuo Gargoyles Quest 2. NES. Ihan helvetin solidi tasoloikkapeli. Siis niinku... Mä lähden miettimään Miettin tätä... Tätä peliä, niin... Tää on mun mielestä sieltä oikeasti paremmasta päästä
mitä mä olen koskaan striimissä pelannut. Et vaikka tässä oli niinku tosi paljon vaikka mulla tuli tosi paljon vaikeuksia tämän kanssa. Niin ja läpäisy niinku loppua kohden vaikutti mahdottomalta. Niin tää on kumminkin sieltä mulla tekis mieli antaa 9 tälle. Vaikka saaste onkin mitä on. Niinku ottaa huomioon, että tämän pelasin täysin sokkona. Että tätä ei ollut mulle niinku ei ollut mitään niinku suurempaa niinku tää lähes täysin sokkona pelasin tän, niin kyllä tää niinku kumminkin tää tarjosi tarpeeksi haastetta. Ja vaikka tuntui monessa kohtaa, että mä en vaan pääse tätä. Niin silti tuntui semmonen niinku palkinto kumminkin niinku. Tää koko ajan palkitti niistä niinku haasteista. Tää Gargoyles Quest. Mä yritän miettiä tästä niinku jotain huonoa sanottavaa. On ehkä niinku se, että justiin saa hyvä, kun yrität miettiä, että mitään huonoa tästä olisi sanottavaa. Ei oikeastaan löydy oikein mitään huonoa sanottavaa. Että tää tuntuu ainoa, että hitboxit on huti. Siis joo. Jalat, kyllä. Siis välillä mietit, mitä vittu, häh? Että sitten pääsee liitämään jonkun tason päälle, mutta ei pääse. Siis joo, just tämä. Että jotain, niin jotain pieniä teknisiä ongelmia tässä on, mutta niin kuin ei niin kuin semmosia, mitkä ei sellaisia, mitkä niin kuin kumminkaan sulle suuremmin haittaa. Että kyllä se niin kuin tai siis sellainen isommassa kuvassa haittaa, että ne on semmoiset tosi pieniä. Samorost 1, eli lyhyt ilmainen puzzle-peli. Mä yritän miettiä nyt tälle Gargoyles Questille sitä kyllä mä täällä antaisin se 9. Kyllä mä tälle 9 annan, koska niin, no joo. Olihan tuo niinku putkimainen, mutta että ei tarvinnut oikeastaan backtrackata, mikä niinku oli oikeastaan mukavaa, että ei tarvinnut backtrackata oikein. Et NES tasolla oikeastaan kapoin vaan niin joo, sä tykkäät sigleteistä. Itelle tuossa yritän miettiä oikeasti. Alkuperäisteokselleen uskollinen. Spin-off. Koska tuohan on Ghosts and Goblins spin-off tämä. Gargoyles Quest, niin
haastava alkuperäisestä teokselle uskollinen spin-off, jossa pään lyöminen seinään ei haittaa. Kaikki epäonnistumiset tuntuvat jossain määrin onnistumisilta. Löytyy, mutta missä pelissä niitä ei olisi? Eivät isossa kuvassa. Isossa kuvassa pelaamista. Hitboxit. Liitämään vähän pidemmälle. En kyllä hoksannut. Joo. Niin joo. Olisi pitänyt täyttää. Toppajalit. Joo, kyllä mä jotain sen tyyppistä kokeilin jossain kohtaa. Aa, joo. Eikä tuo riitä. Haastava alkuperäisestä teoksen uskollinen spin-off, jossa pään lyöminen seinään ei haittaa, vaan kaikki epäonnistumisetkin tuntuvat jossain määrin onnistumisilta. Pieniä teknisiä vikoja hitboxit lähinnä pelistä. Pieniä teknisiä vikoja pelistä kyllä löytyy, jotka eivät ole kovin suuria, jotka eivät isossa kuvassa ole kovin suuria ongelmia. Ei hitboxit.
Joo. Hitboxit ja... Joo, no joo, ja vihollisten respawn. Jatkuva uudelleen syntyminen. Sitten kyllä löytyy, jotka eivät isossa kuvassa ole kovin suuria ongelmia. Niin. Ja kyllä täällä niinku pelejä aina välillä pelaillaan läpi, vaikka ovatkin haastavia. Jatketaas. Mä en nyt ota Samorosta ja mä en mielellään vaihda alustaa, kun minä oon jollain tietyllä alustalla nyt pelaamassa. Eli, sanokaas numero ykkösestä vitoseen. Se vuokras on 10, joo. Mä oon... Vuokrajutuista muuten sen verran mä oon todennut, että se ei ehkä välttämättä ole hyvä, ei ole hyvä tuota pohja. Ykkönen. Mennään sillä. Näin. Laatu peli. Hetkonen, munhan on.
Ai että. Ai että, ei ettiä että. On asioita. Jouduin lähdin kaivamaan ne tuonne tuota meikäläisen kaappeja tuossa, niin tuota. Nimittäin minulla on olemassa hyllyssäni tämän pelin ohjekirja. Ihan tämän Blades of Steelin ohjekirja. Ihan tota. Ja mulla pitäisi olla useampiakin erilaisia ohjekirjoja.
näihin tota eri tota peleihin. Ja. Ajattelin, että laittaisi tämä Blades of Steel sitten seuraavana. Ja mulla on täällä tosiaan semmonen ohjekirja, missä on suomenkieliset ohjeet. Eli tota, kysymys kuuluu teille, että mikä on teidän mielestänne Blades of Steelin läpipelu, niin klausaali. Koska haluan kumminkin vähän. Katsotaan mitä sanoo muuten netti. Blades of Steel. NES. Mikä on muuten Mexican Runnerilla oli se? Katsotaas. Oliko se vaan, että yksi videopeli? Tai yksi tota niin. Toi. Win tournament, any difficulty. Okei. Okay. Eli turnaus. Turnausmuoto. Sillä mennään. Player 1. Tournament. Junior. Ja Montreal, okei. Okay. Montreal ja Edmonton. Sillä mennään. Thank you.
Okei. Katsotaan miten tää menee. Aha! No se alkoi hyvin. Hyvää 5 sekuntia peli kesti ja piu! Edmontonille maali. Voi voi. No niin. Mene pois. Oi, nättiä, nättiä. Katotaan, katotaan. 1-1. Ylivoima maali. Voi voi, kato taas. Et mene. Ei muuten mene. Mitä paskaa? What the fuck is this? Heidän mielestään se meni, mutta en ole samaa mieltä. En ole samaa mieltä. Ei perkele! Noloa. NHL. Ei ole koskaan ollut minun pelejä nämä jääkiekkopelit. Oi, oi. Aha. Noni. Tuu päälle. Mene alas. Et muuten varmasti vie. Oh, god damn it. Mr. Pass.
Noni. Kilisee vaan. Kilisee, kilisee, kulkuset. Eläkkyä, väläkkyä ja niin edespäin. Ei vittu nyt. Läpi menee, saatana. No, tulepa tämäkin opeteltua. Oi perkele. No. Heillä on 3 pisteen tuota kaula. Ei ole hyvä tämä, mutta no. Oho, meidän puolesta kentästä mennä. Et muuten ota. Kilahtaa vaan suoraan. Kling, kling, kling. Oi, voi, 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 voi. Ai, ei hyvä, ei hyvä. No, tulee popeteltua. Katsotaan. No niin. Noihin, mene alas siitä. Ai perkele! No, ollaan vedetty koko ajan vaan porukkaa turpaa, mutta ei niinku mitään.
Perkele. Ei jumalauta. Alusta vaan. Tää on Los Angeles ja vaan testibox. Onks se vaan... En tiedä. Noni. Joink. Joinket. Oi. Oikein hyvä. Yksi nolla. Katsotaan. Voi paskan marjat. En ole jääkiekko-ihmisiä, mutta... Aina välillä voi jääkiekko-pelejä pelata. Tiedän, ettei tämä olisi kaikista mielenkiintoista katsottavaa, mutta... Pelailen mielelläni tällaisia erilaisia. Noin. Oi vittu. Ai. Ei hyvä todellakaan. Aha.
No enpä tietenkään onnistunut sitä torjumaan, saatana. Vittu kun noita tulee kyllä. Nyt ollaan kyllä niin semmosella. Noi. Vittu, se meni automaattisesti sinne. Tule tänne, saatana. Kyllä, nyt on hyvä olla. Oi voi, vielä yksi yritys siihen niin ekalle erälle jos sais. Et nyt tule noin lähelle. Aha. No niin. Oho, ilahti vaan. Älä viitti, meinas mennä maaliin. Meinas tulla oma maali. Aha. No noin. Noin! Kyllä. Kolme kolme on nyt tilanne. No mulle riittäis kyllä se, että me voitetaan tää yksi matsikin, niin tavallaan. Kyllä! Neljä kolme.
Ai, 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 ei hyvä, ei hyvä. Noin. Vittu! Vitun kiekko on nurkasaa kiinni. Oi voi, ei hyvä. Ei per... ei hyvä todellakaan. Noin. Haha. Are you ready? Ai ai ai. Blam! Blade of Steel. What an exciting game, fantastic graphics, awesome music. All your friends will want it. Konami. Vielä yksi erä tätä nöyryytöstä. Voi voi.
No niin. Vitun paskaa. Voi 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 voi. Noin, hyvä. Ei hyvä. Ei hyvä. Oi, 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 oi. Paljonkaan mun pitää mut ottaa kiinni tässä. Okei, vielä pari maalia. Voi voi. Perkele. Ei voi mitään. Mutta eiköhän tää on nähty jo. Tää Blades of Steel. Tää on kumminkin jääkiekkopeli, niin jääkiekkopelinhän tätä voidaan kohdellakin. Mutta enköhän minäkin varmaan tässä jossain kohtaa ton Blades of Steelin ihan peli läpi pelaa. Otettiin kumminkin vähän tatsia siihen. Ei välttämättä ihan semmonen
semmonen peli ole, mitä niinku... läpipelu hommana vetäis. Nyt mennään sitten vähän vaikeampaan suoraan. Mä tiedän, että on todella vaikea peli. Että tässä voi mennä ikuisuus. Mutta otetaan mahdollisuus. Otetaan mahdollisuutena tämä. Aha. No niin. Aha. Noni, hienoa. Tällä pitäisi olla joku juttu tässä pelissä. Pitäisi niinku saada joku... Saakohan tässä jonkun tota lisäsysteemin tähän? Aseeseen, mitä käyttää. Tämä. Tätä minä olin hakemassa. Oi! Voi voi. Resettiä vaan. Star Force. Voisin toki vaihtaa ohjaintakin semmoseen, millä voisi pelatakin jopa tätä. Sillä ehkä saisi jopa jotain aikaakin tänne. Tätä pelatessa. Huh.
Ai saatana. Noni, hienoa. Oho, saatiin. Oh, god damn it. Pitikö osua, saatana? Noni. En muista mikä tässä oli tavoite. Oliko tässä se, että... Ai saatana. Noni. Aha. Perkele. Oi vittu. Aha. Aha.
Ai ai ai. Game over. Joo. Mitäs muuten oli? Kuinka monta kenttää muuten tässä on olemassa tässä Star Forcessa? Tääkin on näitä pelejä, mitä ei niinku voi... Kaksikymmentäviis. Okei. Okay. Noni. Eli tässä on 25 kenttää, mitä meidän pitää läpäistä. Kele! Aha. Niin, jos me päästän itteni liian lähelle tonne, niin... Jaa. Kiva. No, kokeillaan vielä kerran. Pitäis lopetellakin muutenkin tässä, niin... Thank you.
Se, että saatiin tänään Gargoyles Quest läpi, niin... Tai loppuun, niin se on jo saavutus. Noin. Normi NES-ohjelmalla on vaan vaikea pelata niinku tätä. Noin. Perkele! Jos peli tarjoais tuon perhanan... Okei. Peli olisi tarjonnut tuon perhanan aseen jo noveen... Niinku samoin tein, niin... Thank you.
Jippekäjee, motherfucker. Perkele! Osahti, saatana. Noni, siinä olikin. Mutta kiitoksia. Saatiin Gargoyles loppuun, mutta me päästiin samalla aloittamaan jotain uusia pelejä. Elikkä todennäköisesti jatketaan tämän Star Forcen parissa sitten seuraavalla kerralla. Moi moi!